Ja putittiin tän record, mä laitoin vaan 6 tähän sitten. Se oli sun idea sitten, muistapa se. Jaa, mut... No niin. Älä vaan sit ikinä kävellä tänne sisälle. Älä vittu! Et vittu mene sinne. Otetaanko tähänkin booby-trappi? Ei, tää on hieno tää meidän Tää on tunneli. mutka tähän mutkaan. Niin, mut silti tää on tunneli. No joo. Täällä on jossain pillagereja. Joo, tässä haet tää raidi. No voi. Homma äkkiä tälle meidän pikku majalle taas. Okei, mihin mä voisin käyttää 54 TNTtä? Mennään laittaa niitä johonkin sinne Emilin taloon. Okei. Oh my god, tässä on jossain yksi. Mistä sitä tää vika äijä? Olipa hyvä raidi, mistä tää vika? Miss vihu? Eikö se tänne niinku? Joo, mä löysin saatas. Tää muuten tää raidi on tossa rautafarmiin, on tää aika goofy. Tiedän. Tuolla tossa. Menee väärään suuntaan. Tää on parempi kuin tää tuolla vuorella. No kun lakapelihän sairaasta. Ei mulla. Ei FPS vaan niinku... Tuo on semmosia niinku Joo, mutta ei mulla. Joo, kyllä sun tulee jo, älä huijaa. Aina ei tarvi esittää. Nää. Eiks tää ampuu näin huonosti? You're bad. Ei kato täällä, ole. No, mä olin just näyttämässä tota. On tuli ylhäällä. Oh shit. Aika iso reja. Sit tää on 128 kertaa voimakkaampi sit tuo latentalo. About. Joo, siinä on niinku 2 täkkiä TNTtä. Mitä laitoin sä 2 täkkiä? En oo oikeesti. 1,5 täkkiä. Niin. Toi ei kyllä yhtään parempi kyllä. Oh my god, musta tuntuu siltä nämä tunnelis. Ei nyt sentään. Joo, jos yhden ihmisen talo kärsii, niin ei se nyt maailmaakaan. Niin. Ja me laitettiin rekordiin, että ai putit on tän rekord, että sä laitat sinne, mä laitoin vaan 6. Mitä sä joudut korjaa se, tai sit sä saat ne bännit. No kuule, Aten ongelma. Niin, se voi olla aina Eelisen, you know, Eelis pakeni. Eelis teki sen. Eikö se oli Karri tuli tänne vitun rieffas kaikki. Jotain rekordeihin, että Eelis teki 2 täkkiä. Joo, Eelis teki kaikki dynamiitin ja vittu rajat talot. Mut musta tuntuu, että oikeastaan niinku, tää ei oo mikään paras idea. Atte menettää sen talon, sen kaikki kamat. Ei siellä ole mitään kamaa tuolla. Ei vaan sen invissä olevat, kun se astuu tonne. No joo, se kuulee se kun se suhaattaa, mut niinku sitten. Yeah, you know. Ei sillä varmaan Ei, mitään mutta se hirveä on arvokasta kuollut. anyways ois. Se on kuollut. Oh shit. Mä katson Ravager. Tippu. Mä bovitan sen. Mun naimi on niin hyvä. Oi, vitti. Oi! Ai. What? Ai niin, kun mulla ei oo chestplateja.
Mistä yksi on? Tuolla toi Ravager vielä vetää. Ai Karin. Joo, mä sain sen. Tikka masala. Ja mä kyllä huomannut että sä saat. Huomasit sä, että mä sain sen? Joo, en vielä. Kerropa vähän lisää. Mä näkin, mä nuku. Miksi? Mä en tiedä, mä haluan päivä. Ei kun jätetään vaan tää reidi. Ei, kun sit saa toteemi. Itse mä aloitin vaan sen takia, että mä saisin sen yhden toteemi. Ei sit saa Tai just toteamaan, sä saat sit toteamaan ja... Niin. Mad Goods Bad. Se on varmaan seuraavalla veivillä. Ei mä kirjoitan vaan... Äijä heitti mulle Insta helti just, tai mikä se on, Regenerationi. Ihan raiskaa mua tää. Mä tutkin tätä Atentaloa täällä. Älä mene sinne. Ois harmi jos mä rikkoisin ton pressure plate ja sit se itemi tippuis toiselle pressure plateille. Se ois tosi harmi. Eiks niin joo? Jep. Oot sä booby-trappaa Jiminkin täällä? Ei, me ollaan kiusattu se aivan liikaa. Okei, no vedetään se Ate vanha. Niin, mut kun Atte just on rakentanut se. Joo, mut se on niinku se... Se on vähän niinku Tilted Towerissa se yksi talo, se oli aina rikki. Ja aina kun se tuli valmiiksi, se meni aina rikki. Missä tää on? Siellä. Jos siinä tää Illusionary vai mikä ei onkaan. Oi, herra jumala. One shottas mut, mitä vittuun? Sulla oli elytra. Mitä? Sulla oli elytra. Joo, mut silti se one shottas mut mulla oli full health melkeinpä. Niin, no OP:ta, siinä on aerokirvas. Ja täällä on strength 2. Hetkonen. Mä en usko, että mobit saa sen beacon efektin. Ei ne saa. Missä mä kuolin muuten? Mä en ihan muista. Tossa. Saa, jos Ja mä näen. Ei midi. Ne pois. Oh shit, mä kuolen kohtaas. No niin. Vitu runkkari saatana. Tapaa tos ne, anna mulle sieltä muuten toteemi, jos saat. Minecraft-sääntö 1, älä ikinä finishaa raidi, jos oot aloittanut yhden. Oi shit, täällä on minisombi. Ottaa sun kamat niinku viimeksi. Ei. Me ei puhuta viime kerrasta. Ai. Ketä vaan syö kakkaa. No, tossa on toteemi. Ai mitä? Meks mä nyt niin tekisin? En mä tiedä. Mistä vika äijä? Mistä minä tiedän? Miss vihu? Mistä minä tiedän? Se löytyy. Ai se koitti tappaa meidän lampaita. Kanna mitä tekee. Joo, tää kato tää... Oh shit, se oli muuten mun ainoa ammus. Mihin se meni? Tossa onks sulla Bovi ammo? Ei, Etä yksi. ei mulla oo kirjamaisesta. Ei neekeris minunkaan. Oi neekerin Mut kulli. tossa on yksi skeletoni. Miss? Tos noin. Missä on tossa? Oh shit, mä tapataan Vindikaattori. Se on aivan ukkera. Niin mä sanon. Sä sanot Vindikaattori. Mä palaan vielä.
Ai, siinä meni toteni. Mä vittu vihaan näitä saatana pikku runkkareita, jotka lentää täällä. No niin, ärsyttäviä. Ei, on ihan tämmösiä pikku runkkareita. Siinä. Ai, ei se ollutkaan se. Sä tapoit kolemen. Se oli one shot. Niin, sä tapoit kolemen. En tahallaan. Siis ennen satulat oli harvinaisia, nykyään ihan sairaan common. Ainoastaan alkupelissä mennään harvinaisesti. Tää taitaa olla vika, baby. Mä omassa maailmassani vaan hautasin niitä äijä, jotka tuli mun talolle. Ei. Joo. Oh my god. Holy shit. I can't even see straight. Voi vittu sunas. Ole maulia tosta saa ja tuli suoraan kotiovelle. Isännekä. Tää ei oo oikein hyvä. No, Mä vihaan Ravagereja. No tehty OP:ks, mut silti. Ennen ne pelkäs jäniksi, niin se oli hyvä. I wish we could turn back time to the good old tetas. What? Veksit pystyy one-shottaa. Ja rautamiekka. Niin, mut silti mulla oli full health melkein. Damn, nää on kyllä aika big bullies. Hyvä reidi, hei, mä oon pysynyt hyvin hengissä. Voiko tässä mukaan hävitäkin? Voi. Mitä sä siinä teet? Jos kyläläiset kaikki kuolee. Osa Nyt se koittaa. pelin mukaan kirjaimellisesti. Joku peli. Loser. Miss mun chestplate on? Mä en tiedä. Puuttuu nimittäin mun chestplate jostain syystä. Onks sulla invis chestplatea mahdollisesti? Ei. Mut mulla on 2 totemia sulle. Oi vittu, mä kadotin mun chestplatein, noniin. No niin, ihan sitä paskapeli. Homojen homma tääkin peli on. Täällä ei homot heilu. Tähän raide meni hyvin. Paras raidi vittu ikinä. Olenko mä varma, että jollakin pikkuzombella ei oo sitä? Ei. Veikkaat sä Ai pala. ei olla varma. Ei olla. Mitä sä voi pallaa sun neterittikama? Mitä? Sun neterittikama sä ei pysty palaa. Nimenomaan. Miksi sä sit sanot, että sä veikkaat, että sä palaa? Ahaa. Mä en tiedä mitä mä kuulin, mut okei. Dark, mä varmaan vaan teen uuden. One, two, three, four, you don't need anymore. Olisiko mä poistaa ne teidän teitä talolta? Ei. Se oli sun idea. What? Niin. Miksi mä nyt niin ihmeellisin sanonut? Koska sä sanoit niin. Okei, no mä haluun poistaa ne teidän teitä. Ei. Tehdään ne sit Ote vanhalle talolle. Jos kun olisi laittanut ne takas, niin mä olisin tullut. Älä nyt ei jäätä se ei pikillä. Oho! Jätetään siellä nyt voi yksi dynamiitti edes.
Mä ollaan niin big bullies. For the record, that was yours. Oh, fuck yeah. Oikein mennä. Mennä sille Aten vanhalle talolle. Junaa, tuossa näytetään, kun tässä on tämmönen tiili, tämmönen möykky, minkä päällä tää on. Mikä? Tää Aten vanha talo. Joo. Sehän on Ontto kai. Se ei oo Ontto. No voi hitto, tää nähdään perseestä. Emeli ei varmaan edes tykkää tästä talosta. Nimenomaan, vaan voit pistetään paskaksi koko homma. Vittu kun Eeliksen talo ei oo vielä rakennettu uudestaan. No niin, antais mä vaan booby-trappään tän nyt. Haluatko sä puolitoista takkia tientöitä? Mulla on jo 2 täkkiä dynamiittia. No ota lisää. Onko sulla niitä pressure leittejä? Ei, mä laitoin ne takas. Damn, no teepä uudet. Sitä, Mm. no tosta seinästä puuta vaikka. Wow. For the record, Altistajan was yours. Ites nää on sinun myös. Sä laitoit. Mä teen. Hyvä pointti. For the record, it was your idea to booby trap houses. Häh? For the record, it was your idea to booby trap houses. Niin, no sä jatkoit sen mukaan. Sä oot loser. Hetkinen, eikä täällä Mä en Jimi. supportaa tätä. Häh? Oh shit. Jimi, sä et kuule mitään sit. Ei Jimi ei edes niinku... Oh se shit, mun varmaan Minecraft minion. just meni kiinni. Se crashas. Avrake, you know, avrake ina Jimi ohe käyttää ojo. se supervoimia joo. Mitä? Jimi käyttää se supervoimia. Robert Kennedy Jr. announces Democratic presidential run the CIA. Hope can I be? Tule jo. Joo, käynnistyy. Tule jo. Mä voin tappaa Jimi. No vitsi, en mä oikeesti. Mä poistan ton blogin kyllä, että sitten jos mini-zombi spawnaa sen viereen, niin sä pystyy tappaa sen. Aika paljon TNTtä, jos nyt ihan miettii, hei. 2 täkkiä melkeinpä. Näitähän voi käyttää lisää. Laitetaanko me ne kummallekin ovelle ne? Oh my god. Se on 2 kerrasta sitä. Älä vittu avaa sitä ovea. Jos me nyt tehdään. Kuinka paljon sun jäi siellä? Mulla on nyt 2 täkkiä. 6, 4 ja 5, Muistatko 2. sä, näetkö nuo Eeriksen pellot tuolla? Totta munassa mä näen ne. Tehdään mulle mitään millä räjähtää ne. Käyttäkää hakea mulle flinttiä vähän. Okei. Mulla on aina tulokset mun Ender-chestissä. No tuo paine mulle, mä haluun ne sun. Ai Jimi tuli takaisin. Moi Jimi. Moi Kimi Räikkönen. Joo Jimi, me ei ole tehty mitään silloin kun sä oot pois. Älä mene mihinkään taloon. Varsinkaan Aten vanhaa. Tai siis mikä tuo Kukkolalla.
Jimi, ei sun sattuis olla Flint and Steel? No miksi se Melkein. nyt tollain? What? Ei oo karkkipäivä. Mut Jimi, ei sun sattuis olla yhtään Flint and Steelia. Jimi, me tarvitaan Flint and Steel. Jimitä. Mä aion... Veneet Eikö hetkinen, mulla on silk tässä mun vitun lapiassa, mä ikinä saa flinttiä. Mä sain. Mäkin sain. Mä sain. Mitä? Mä sain. Mä sain sait. Mulla on iso maha. Sulla on pieni maha. Se on itse asiassa hyvä juttu, pieni. Easy it. Njau. Kun ne on vedessä tänne räjähdä mitään. Jaa. Paitsi se on yksi. Ai! Tää oli Oli sun mut idea vielä. muuta sitten, muista se. Joo. Mut ei sain. Okei, näetkö tän Eeliksen vanhan talon paikkani, niin näetkö kuinka tasainen tää on? En. Saanko mä vähän TNT? En. Juel. No, anna mun TNT. Mä laitan ne tohon Atentaloon. Niin sä oot laittanut niitä kaikkia. No siinä on sulle vähän. Nää on kyllä No aika niin. iso reikä. Eikä nää on sit sunun laittamia mun. Niin onko? Shit. Jees. Ja sit kun Hannes kysyi, niin sanotaan, että koitettiin löytää aaretta. Sanotaan, että siinä oli Buried Resure mapissa, mutta sit sanotaan vaan, että se oli väärä mappi. Juu, Jimi. Musta tuntuu, että sä... Leviskö tuo tuli? Ei se leviä. No tää on hyvä kattolamppu. Se on ruma. Älä nyt Well done. ikinä sitä pahaa. Well done, man. Miksi sä just tasan tarkkaan laitat siihen kohtaan, missä se soihtuu? Laitat just tasan tarkkaan siihen sen veden. Mulla on dynamiitti mun ilmiö. Ei ajatu tässä mikä olisi vitun hauskaa. Mä laitan sinne yhden dynamiitin. Sit kukaan ei tiedä, että siellä on. Okei, no se yksi vaan. Anna takaisin. Uppa kanavi. Osa räjähtää reijän. Oho, ei räjätetä tohon reikään. Se on just tänne näin. Tähän jäi. Et vittu mene, siellä on akvaario, Jimi. Palantetaan sen säteen. Pum. Sori vahinko. Aatas tähän näin. Mitä sä teet tässä? Lisää. Mulla on yksi temppu. Kato. Mikä kauemmas? No se räjättää melkein täydellisen huoneen tähän. Paikaan. Tätä kummatkin yrittää lovi. Mene.
mene. Hei, mitä täältä? Oh shit, you know. Tiedätkö mikä tää on? Tää on se tunneli. Annaks nyt dungieni. Niin. Ja, Niin. Juu, joo, ei jatketaan vaan. Mennään tänne suuntaan. Joo, mennään sinne suuntaan. Siellä ei oo mitään. Mennäänkö alaspäin itse asiassa? Ei me ei mennä alaspäin yhtään. Siellä on toi valtaistuin. Paljonko Tässä sulla on suunnassa. sitä jäljellä? Mulla on 44. Mitä tässä suunnassa se ois? Mitä? Mikä tässä suunnassa se olis? Ei mitään itse asiassa. Tässä, kun menee suoraan eteenpäin, niin ei oo mitään. En mä jaksa enää rajoittaa sieltä. I don't wanna blow up stuff anymore. Mitä? Saaks mä? Tee omat Saanko mä? dynamiittis. Mut ne on mun, Mihin vittuun sä vaan kaivat? ne on mun tekemiä. No. Fuck you. Okei, veri NS Oota mä water bugatti kun lutsaa itteni. Älä viiti sammuttaa meidän valoa. Mä vesi bugattasi itteni, sun kamat on vielä olemassa. Sanoisin, että toi oli vahinko. Niin, se oli vahinko, joo. Okei, laita se vesi sinne alas nyt. Mulla on jotain armoria tässä, mutta Äkkiä Jemi, hyppää. Hyppää, Harri. täällä on vettä, oota. Just tää. Täällä on vettä, hyppää vaan suoraan alas. Olisit ottanut sen pois. Otin sen. Ei vaan silloin kun se tuli alas sekin. Ei se ollut liian ai vittu. Mitä juttuja mulla mukaan ois? Mulla on mitään. Sori sun lapio katos. Oh shit. Ei sulla enää lapio. Mihin se nyt meni? No, ei niitäkään kyllä. Siinä. Älkää vaan lyökä toisiaan. Minkä? No, sä voit Niin, mennä mut Endiin meillä on hakeen lisää. Mulla on legit Enderman farmi. No niin, pasarki. Minä voi tehdä uuden. Holy shit, Jimmy on 2 HP tällä hetkellä. Se on 0 HP. Joo, Vector! Mulla meni Flint and Steel rikki, onko se uutta? Ei. Oho. No, mulla on 3 gravelia, mä saatan ehkä tästä saada hyvällä tuurilla. Ei. Yes. Mitä sä teet? Jimmy on nopea, please, please. Please, sä polttaa ne, sä polttaa ne. Veestä iron. Sillä on neteritti kamoja join. No tehdäänkö sille? Täällä on yksi Ei. pötkö. Ei, Täällä on yksi. Ei. Täällä on se yksi. on minun. Aa. Täällä oli vain yksi. Niin mä tein sen. Okei. Mä tein tuon kuutio ja sit mä tein mun kirjat. Ei me mennään nötjeriin mainaa, se oli vähän nögöriittiin. Että sun kamat aina rajaa. Mennään. Mulla on tosi legit tapa, mutta saa hyvin paljon nopeasti sitten.
Actually, Ei, se on vielä parempi. Se on... paritan. Se olisi... Ei mulla semmoista ei oo. Okei, laskitko just äsken? Laskitko edes? Ei. Onks toi vaan villi veikkaus? Miks Joo. tää salamoi täällä autos täällä Netherissä? Aika huono sää varmaan. Jep. Oh my god, mulla on länttäri, vitsi mikä tuuri. Ei, kui paska niinku oikeesti toi aimi sulla pitää olla, että saamut vaan 4 kertaa ja silti missaat. Mä menen mainaan. Mitä vittu sä tuput pieneen koljonkin? Hirveä äijä. Tää ei oo kyllä hyvä fiilis. Aha. Aha. Mä käyn ennissä repairaamassa mun lapiota. Tämähän on nyt ihan kuusi. No mutta jos enää hajukaan mitä mä pääsen kotiin täältä, et vaikka laittaa monta kotikoordinaatin. Sitten kohta. Ei nyt. Tapaat Jimin aika monta kertaa, mä en oo varmaan aikoiko se tehdä. Mitä sä aikoo tehdä? Jimi, mä oon sen verran ystävälle, että mä homman sulle tällainen nökörittikamaan. Joo, mikä tää ei tee. Toi toinen meni Netheriin. Eiku Endiin siis. Mä homman sulle niitä nököriittejä. Okei, mua kiinnostaa. Mä oon nyt Netherissä. Ja mä mainaan Ancient Debris. Oh my god, mä löysin mun vanhan X-ray-tunnelin. Tää ei oo minun, tää Aatoksen. Mitä? Tää on joku random tunneli vaan. Täällä vaan keskellä ei mitään random tunneli, jos on... Tuolla on hirveästi tultakin myös. tehokas näitä, Siis kirjasta näitä- me meni aika pitkälle ja silti täältä löytyy jotain vittu random jälkeä, mitä Hannes on jättänyt, kun se on vittu nököritti mainannut täällä. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh. Oh my god, tuolla on 3 spawnin nököriitti, oh my god. Niin 21 mä tarviin. Jimi, pitääks mun mainaa vielä 21 Ancient Debris? Täällä Rodi on yllättävän kätevä Endermania vastaan. Kuinka niin? Tappaa ne kaikki heti. No joo. Olen. Ei junaa, kyllä mä tiedän missä kerroksessa pitää mainaa. Jimmy, sun pitää legit kiertää se naama, että sä pääset sen alle. Mä en... Niin 21 joo. Ai kun 24. Hei Jimmy, Joel Puupit räppäsi ton vanhan uuteen talon. Lämee sinne. Mä käyn vaan varmistamassa, että ne teetet toimii. Jos käyt, niin mä kuule kerran kerran että olit sinä, joka se buupit räppäs. Mut sä kerimäisellä laitat niinku lite. Niin, mut mä kerron Hannekselle, että sä sitten räätit ne. Sehän on huijaamista. No nimenomaan. Mut huijaaminen on kielletty. Niin. Sä et saa huijaa. Ei lukenut säännöissä. Vaikka ne kaikki säännöt on rikottu tuota prankkia tehdessä. Joo, hei Joel, älä ota damagea. Okei.
Yritä olla ottamatta. Aatas, miksi mä palan? Miksi tää salamoi näin paljon? Mä en tiedä. Sano, jos oot kuolemassa, niin mä otan sen pois kädestä. Nyt mä kuolin aatas. Ei, sä oot hengissä. Oon katonut. Niin, mitä mä sanoin? Katon nyt. Nee, nyt mä kuolin sun takia. Ei sä sanoit sen. Ai sä näkit sä. And you still wonder how you get no pizzas. Enemmän mä Oh saan my god, kosia. tos kirjavasti gästi uivi laavassa. Enemmän mä saan kosina. Oh my god, mä löysin kirjaasti tosen niinku sänkyräjäyttelypaikan. Kaat, siinä on Ancient Debris. 24, mulla on 13. Kaat, siinäkin on Ancient Debris. Princess Scarlet oli just äsken valtaistuimella. Ulanaa. Ja kaikki muut lampaat, koirat on tuolla huoneessa, paitsi King Bob. Vie Bovi sinne. En mä pysty. Miksi? Eiku täällä on viittiä. Viitli. Miksi mä nyt halusin Viitli laboratories. Hyvä tapa blokkaa laavalla. Tää on Ancient Debris siihen päälle. Tai laita netteräkkejä siihen säke idiot. No ei mulla oo itses hotbars yhtään negeriittiä, niin... Ei siis nötörökkiä. Joo, mä epäilen tätä aika paljon. Mulla on dynamiittia tässä kyllä. Se toimii paremmin. Tiedän. Princess Scarlet ja Queen Diana on tällä hetkellä valtaistuimella ja King Bob ja Kevin pussaa toisen. Oh my god. Onkohan Abraga British man. A distinguished gentleman. Missä? Siis oikeesti X-rayja meilläkin ottaa ihan sairaan pitkä aikaa. Missä Jimi on? Mä tiedän. Jimi, kerro totuus nyt heille paikalla. Get your wash your ass today. Oh my god, joo, meillä on vaan 2 täkkiä gunpowderia. Täytyy mennä afkaamaan. Holy Mitä? Mitä? No mitä? Hää? Okei, sit on seuraava, se vaikein osuus. Miten mä pääsen mun X-ray-tunnelista pois? Sä et pääse. That's the thing, you know. You know, that's the thing in this. You don't. Joskus mä tuntuu siltä niinku Hannes ei oikeesti afgannut sun. Se vaan laittoi sinne niin monta stäkkiä ihan ite. Niin, eli se on ehkä sillä jotain 6 miljoonaa tuntia. Eli mitä 6000 tunnissa. Aiku 3000 tunnissa. No miksei tässä paunaa yhtään? Jemme, missä sä oot?
missään helvetessä sä. Se on meidän talolla. No se What do you mean sisäjuttu. our? Minun ja Hanneksen. Eli minun talolla. Ei sinun. Nimenomaan. Sä et kuullut tänne. Huh? Okei, Jimmy hostaa jotain kulttia tänään. Se kuulemma sacrifice hostaa. Mitä se tekee? Se hostaa jotain kulttia tänään. Mitä se sacrificeat sen? Ei se sacrificea joskus jotain. Join Jammers funny cult and IDK we do some timesly sacrificing I think. I think. Onko sun niinku selitys, Jimmy? Upsi pupsi. Jimi selitys vielä, upsi pupsi. Yks sä joina Jimmy kulttiin jo? En. Mut yksi kysymys. No. Did you wash your ass today? Kyllä itse asiassa ihan aika. Mä tulin katsomaan pesin Mäkin. sen suihkulla. Oh my god, pesät sä sun pyllyn sillä suihkulla mukaan? Joo. Okei. Jimmy, et uskalla mennä Aten talon sisälle. Vanhan Aten talon. Vanhana, mitä tapahtuu vanhalle Atelle? Moro. Moi. Joo, ei ehkä puhuta sitä nyt. Ei puhuta mitään nyt. Ei kyllä puhuta siitä, että me ei puhuta mitään. Nyt kun Hannes tuli. Jimmy, älä sinäkään sano sanakaan. Ei se pysty. Jep. Niin mä tiedän, mut silti älä chattaa sanakaan. Please, me kerro. Shit, mun peli taas crashaa. Jep. Imi, jos sä kerrot, tiedätkö mitä se tapahtuu? No, Me hakataan ja räätetään sun talo. Kertokaa tää. Liittyykö se räjäyttämiseen kautta griefaamiseen? Ei. Okei. Okei, pakko myöntää. Me räjäytettiin Eeliksen vanhan talon paikka. Ei näyttänyt, että räjäyttänyt. Kyllä Ai me eikö? räjäytettiin toi Eeliksen pelto ja sitten sen talon tasainen alo. Miksi teidän on pakko räjäyttää se pelto? Aatos ehdotti. Meillä sattuu olemaan 5 stäkkiä tienteitä. Joo, meillä oli siis tylsää ja me rakennettiin tämmöstä taloa, mut sitten räjähti. Sattumoisin olemaan niistä gunpowdereista, mitä mä en aina kalettunut kreatiivista jotain. Aatos oli oikees. Ei mä et sä farmeen toimihan, sä oot huijannut mua. Joo, se on Hannes kun menee Afgaan, niin sieltä tulee aina niin paljon. Niin. Ihan perus. Ainoastaan Hannes osaa Afgaa siellä. Hannes, me vähän Afgaan sinne nyt minuutiksi tänään. Paljon siellä on gunpowderia. 0. 2 stäkkiä. No mä menen huomenna vähän afkaan sinne, kun mun loppuu koneaika ei oikein pysty. Oh my god, äijällä on koneaika. Vitsin kriin. Joo. Mut ootas. No. Did you wash your ass today? Mä vahingossa sammutin Taskmanagerista File Explorerin. Ei mitä teet. Se crashas mun koneen. Joo. Mulla Saas se ei tänne ole kokeilla. mahdollista. Se vaan restarttaa Task Managerin. Ei vaan siis File Explorer. Mut se ei restartannu. No niin, nopeas kuuluis lukerista. Niin mut se ei oikeesti toiminut näin.
No, se taas on täältä kanaa tyhmä. Jimi, sä voit vaan kirjoittaa tonne search-valikkoon, että Iron Block ja sitten se... Ja noin. Voi vinoinkin. Mitä se heppara Jimi tekee? Tekee rautapulikoita. Miksi sä teet rautapalikoja? Jimi, mitä sä teet? Ai niin, Hannes, mä menetin mun chestplate, kun joku homo villager varmaan söi sen. Et Se sä vaan, ollut aika skillissui se kyllä. vaan katos oikeesti niinku. Aika skillissui kyllä. Mä tiedän, Elektro sui. Mikä onko kehitysvammaa? Kyllä Sari, sulla se on on. vahinko. No mä craftaan Ancient Debrisita täällä. No niin. No me hankitaan Jimille Netherit. Legitisti. Mm. Voi nakki. Voi näkki. Jimi, älä herra jumala lennä. En. Ei. En taida nyt. Ei. Ei sanonut. Ei varmasti sanonut. Se huusi sulle! Se ei huutanut mulle. Jimi, Se ei sanonut mulle, että tulee hoitaa sitä. Vavot ei pysty oikein use them puhumaan, wisely, jos sulla my on man. tämmöisiä And stop fucking dying. Eli Mitä oliko sanoit? itse- John, mitä sä sanoit? Use them wisely and stop dying, my man. Käytä. Ja uunissa on tulos lisää, mut mulla loppuu kulli, niin... Käytä. Mulla on se rodi kädessä tällä hetkellä. Oh my god! Ei se tässä on... Onneksi Nögöriitti ei räjähdä. Se on kypärä ja Kato. leikkii sit. Jäikö sille mitään muuta? Ei Hannes, toi ei ollut mun syytä. Mä varoitin, että mulla on se kädessä ja tää tyyppi päättää lyödä mua. Tää oli vahinko. Joelle. Hei Jimi! Happy birthday to you! Good Tässä- birthday, ma. Tossa on lisää. Hei Jimi, mä sain sun kengät. Oh my god, Jimi, sulla on kaikki melkein nyt. Joo, no Jimi, musta tuntuu, että se Äijä, on varmaan... osaatteko te selittää, minkä takia Jimmy on se, joka kuolee? Mä en tiedä. Se on uusi. Paskat katos, voi vittu ei. Siis kumminkin. Niinku... Se on yhtä kiusattu kuin Eelis. Okei, noin. Ansu, millä sä oot tällä hetkellä? Mitä? Millä sä olet tällä hetkellä? Mä vaan Chromella, kun mä saadaan yksi juttu. Ei se ole Romealla. Eikö hetkellä, voi helvetti, se pitäis tehdä valmiiksi se saatana. Eikö se oo perjantaiksi? Ei kun niin, ei kun maanantaiksi. No hei Jimi, better luck next time. Äijä tämä tapaa tässä. Jos meillä olisi sitten jatkonteri, niin Jimillä olisi varmaan 69 000. Niin, no siis... Syytä Jimiä. Sori Jimi, se oli huono vitsi. Oh my god, mun sisko on Ullan pakarilla. Kyllä. Kyllä. Tää salama on niin voimakas. Mut sä voit aina tehdä uudet, täällä on mendingei paljon. Knockback ja Fortune. Niin, saaks Jimi uuden varaset? Saaks Jimi uuden varavarasetin?
Niin, mut silleen niinku joskus. Jina, sä voit ostaa emeraldeilla uutta kamaa. Mä voin Tarvitset huomenna pikiä antaa- nää, tarvitset... Mitä... Ei mitä kaikkea siltä puuttuu tällä hetkellä. Niin mitä siltä Sit puuttuu, mä voin mä ostaa voin sulta. antaa silleen... No sit. Mutta mä en voi sitä ottaa varaa sitten. Mä voin jotain työkaluja antaa, mutta en ihan niinku... Anna timanttiset. Okei, chestplate ja kaikki kamat ja sitten... sillä oli semmonen maksaotettu bovi. Ei, se oli huijaus kyllä. Mulla on se rodi kädessä. Jimi, tää on pientä säätöä. Mutta nyt mä voin hoitaa tän, mut joo. Tää on vähän isompi säätö nyt. Ei, katot se jonkun näyttää. Katot se jonkun näyttää. Joo, Jimi jakaa näyttö, eli... Joel, älä ota sieltä. Miksi sulla on teetet kädessä? Ei voi vittu, mun peli crashas. Kive. Taas. Ei kiinnosta, no niin hyvä. Joo, se oli sun... Piäkkäis. Se on sun... Miss I cover me in the press? Ai. Protection. 4. Joo, mä annan se kohta. Mikä drille? Aina on se sun pora F. Give, se on sun... Anso, älä. Oota. Ei. Oota, joo. Enchant. Se on sun... Musta tuntuu, että jos haluat tehdä tuossa reilua, niin sun pitää antaa mulle ja Joelille 2 stackia neteritti. Joo. Koska jos sä annat Kimille siitä, että se kuoli, niin sun pitää antaa meille siitä, että me elätään. Niin. Okei. Vai ja Jimillä on dynamiitti. Jimi. Don't. Eli, joo, mä näen, ei oo. Eli, Sanoisin, että toi oli varmaan mun eka bändi. niin montako netherittiä te annoitte tälle? En Joel laita sun kamat jonnekin. Okei. Älä vaan räätä mun kaikki dynamiitteja siinä maassa. Hyvin. Hei! Niin tätä Underworld joka on, älä vittu vaan. Mitä? Mä olin melkein kuollut. But then, anyways, then I started blasting away because I'm a... Ei, missä sä netherit chestplate? Mitä? Missä sä netherit chestplate? Some things are best supposed to leave in the darkness. Joel, sulla ei ollut sitä ennen. Scott Cawthon. Joo, sä menetit sen, kun sä kuolit pillakerilla. Some things are best left to be. Mites sattumalta sen jälkeen, kun Jimi kuoli, niin sun on se yhtäkkiä. On tää aina ollut Juno, et sä tiennyt. Joo, ja me musta tuntuu, että Joelta... En oikeesti, mä rakensin se sun nököritellä. Mut jos se... Ei mun itse asiassa kuvaa siitä. Ai niin, mutta mä oon tehnyt video siitä asti, kun mä tätä boobit räpättiin Aten talo. Mitä? Ei mitään tässä on käynyt. Et silleen niinku tämmönen hauska juttu sullekin. Did you wash your ass today? Anna vaan nautussäkkinäkin. Mitä? Anna nautusia videota kenelle. Hanna, saat sä nähdä video siitä lähtien, saat sä nähdä kuvaa siitä lähtien, kun me boobit räpättiin
arva toi Atentalo, joka periaatteessa näyttää sen, että mä en pöllinyt myöskään ton chestplateen, ton Jimin. Mua ei kiinnosta. Eli pää kiinni, musta mies. Oota, mä enchataan ne ihan kohtaan. Ihan sä kuuliks mitä Joel sanoi Kun mä... puupit-räppäämisestä? Niin puupit-räppäämisestä, Mä oon täällä... Mas miksi tää koko paikka palaa täältä ja nether... Sex. Missä? Sex meeting. Missä? Täällä. Missä? Älä. Missä? You know... Mustamies-farmilla. Mä en Paikka palaa. Mä oikeastaan en tiedä. Mä tuut Mikä sä oot? Joo, älä huole, mä tuut tsekkaan. Wash my today. Noniin, piässä sun aksikäis. Mä oon rajannut. Holy shit, taatas mä oon vanhalta, älä vittu vaan. Eli oota, mitä nää ei Ota pois kädestä sen. Ei mulla oo sitä kädessä. Kaikki Eiku tulee aina tähän ja alkaa palaa. Mä pelin sen. Sä laitat Burning Black Mehiä. Just a burning memory. Oh my god, se palaa. Miks tää koko paikka? Mitä kirjahyllyllä on tapahtunut? Se varmaan palo. Miks näissä kulkeissa lukee? Mä mietin samaa muuten. Tuntuu siltä, että Jimillä oli jotain tehdä asian kanssa. Mä oon vaan nyt tästä. Minkä tavoitte puupiis? Puupis. Onks Puupis kuollut vai? Puupiis kuoli. Mistä lähtien? Äskö. Mitä helvettiä? Just äsken, just Kyllä nyt kuuli, mä en vaan. tiedä, mä katoin tuosta noin niin. Onks sen kelloaika? Äskö? Ei se oo kellonaikahan. Are you familiar with the clock? Hansut. Joel, täältä ei tuu enää yhtään. Oh my god, Joel. Joel, Tää rikoit sen Endermite on despawnannut, se Endermite on kuollut. Hannes! Antas rikko meidän Enderman farmin. Mä en edes tehnyt mitään tällä kertaa. Kirjaimellisesti sä lyöt sitä salamilla. Enhän mä en sano lähelläkään se tyyppiä. Joo, mut silti. Sä olit siinä. Mutta se kuoli salamaan. Joo, aika lailla. Niin, kuoli salamaan, mä näen täältä logista. Niin. Sä tapaa. You killed him, bro. You killed him. Tää on Ai joo, hommattu ei se on niinku Smartby 1, tiiätsä. Ai niin muuten mulla on ensimmäiset alkuperäiset kullikaivurit, Rightmark, Elytrat. Onneksi mä en tappanut sen, onneksi sanoa. Ja mä annoin sulle kyllä raketteja. Mua ei voi syyttää tossa. Sä olit sinä kuolet sä kuolit salamaan. Sä olit sinä tapoit sen, sinä luuseri. Niin se kuoli salamaan, ei minua. Ne salami, jonka sä aiheutit. Sinä senkin salamin aiheuttaja. Niin, mutta ei jos kannattanut olla siellä paikan päällä tällä hetkellä niinku. Sä oot hirveä salamin aiheuttaja. Siis niinku, taas sä rikoit sen Enderman farmin ja taas sä syytät mua. You know what? I don't even care. Shut up, Niin aga. ota enchant sun. Okei, Joel, mä oon sun talossa tällä hetkellä, se ei rannalla. Joo, sillä Mäkin oon mun talolla, mut mennään sua. Ei mä en oikeesti oo sun talolla. Mä oon sun talolla. Kato ikkunasta. Ne muu. Ah, Onko fine? en mä näe. Ja sit mä oon väärällä talolla. Eikä se tarvii sun ikkunata. Jos vittu rikot mun ikkunat, mä räjäytän sun talon. Mä vaan kirjamaisesti kysyin, älä sä oot noin niinku, sulla on vihalainen tunnella. Niin onkin. Ai joo, hei, Nyt mä on laitan kun kiusaat poikkeutta minua. sulle.
Mut Russell on, kyllä Russell on. I find comfort bullying Rasmus. Ei. Viitsit siksen. No vitsit sikseen. Ei kai siinä paljon mitään oo. Sanoit sen sanan. Sikseen. Nee. Joo, Jimmy, eikö siinä ollut kaikki aika lailla nyt? Ai niin, mutta varastit teiltä about ton verran 39. Tuo Ihan sun mä ei edes tarvita sitä Enderman farmia enää. Mitä? Kuka ei tarvi sitä Enderman farmia enää? Ai eikö? Oota, sun pitää korjaa se. En mä osaa. Mä voin tulla kattoo, kun sä korjaat sitä tässä. Sä vaan tarvit perle ja niin sitä saat sen korjattu aika lailla. Niin. Sä vaan laitat se Endermantin siihen tiettyyn kohtaan. Mä voin hommaa sulle kuule sen name taginkin vielä. Mitä nyt on oikein reinu? Sä korjaat, sä rikot, sä korjaat. Ne ja Emeraldeilla vai? Ei kun ihan omilla, toi on kotota. Okei, no mä You know, tiedän mitä mä kävin just välttää. nimittäin kotona hakee mun itselleni protectionin mun uuteen Dead Chestplateen. Mä tiedän mitä välttää, että mä vaan poistun ja mä en tuu ikinä takaisin. Ja mutta sä tässä sun kamat meille, niin me voidaan käyttää niitä. Oota hetki, mä nimen äkkiä. Mikä on hyvän nimi tälle sille Endermitelle? Kiinni. Oisko se? Nigger. Oisko se Rightful? Mä voin mennä tekemään sitä. Ai mä teen sitä jo. Ei vaan niinku sen niinku Endermanin hankkimisen. Joo, sä voit tehdä se. Ei mä en itse asiassa taida pystyä tehdä sen nyt kun Joel sanoi, että mä pystytän. Joel vaan motivoi Okei, nyt mua tän niin nimi on hyvin. I hate niggas right food. Ai Yes. se right food greed. Ja mä tarviin vähän rautaa. Sä tarvit rautaa. Siihen minecarttiin. Onko nyt hyvä fiilis? Full nögöritit. Minun nögöritit, anna takas. Hei, anna Ei oo reilu, hänestä ei pelli mun nögöritit ilman mun lupaa. Ei mene ehkä tuonne, tuolla hirveä reikä, kun me rakentettiin sinne. Mitä? Mitä? Ei mitään. Päätetään dynamiitilla vaan se. Täällä on reikä täällä seinässä. Joo, saan mä sen nimilapun. Joo, mutta jos nimet se uudestaan, niin hirveen natsia. Siis niinku itse asiassa mä just äsken tajusin miksi tää tapahtuu. Tää on taas jälleen kerran kaikki Hanneksen syytä sen. Ei, tää on typerän Eeliksen servun. syytä. Ei, mut se oikeesti on Hanneksen. Kuinka niin? Miten niin? Se antoi sulle sen sä annoit sille sen rodin, joten se on sun syytä silloin. Ne kommentit on niin huono, ne tekee se on monta iskua. Nee, se on sun vika. Ai ne salamat vai? Joo, nyt on sun Joo. vika. Sä annoit sille sen rodin, joka aiheuttaa ne. Aatos, tiedätkö mitä? Semmonen juttu, että sä teit sen komennon ite. Oi, Se ei oo tos. mun ongelma, koska mun servoilla se on ihan normaali. Niin se on sun servo joku Mut ei oo plugini. täällä. Se on sun syy, sä oot huono. Niin. No, tekisit ne kommentit itse uudelleen. Ase Itse right asiassa foot kriitto. Miks täällä on miakka ja mistä täällä on kartta? Mosdomiota. Mä oon sitä mieltä. Millä biomella tai muuta on? Hannes, musta tuntuu, että se tulen leviäminen ei oo sama juttu tän endissä. Onko kerta syvä nimi, jonka mä annoin sille? Missä menee? Tässä puuttuu kaikki ne matot muuten.
No. Shit, se on vihannut What? sulle. Se on vittu Mä tiputin alas, mä tosta takas. I'm a maniac. Oota pari sekkaa. Mä kerään pari Elikkä enderpearlia. nyt ei milloin kuuluu. Oi shit, mä katoin jossa tää äijä siinä. Missä vissiin on mikki vai? Älä! Mä teen pari juttua äkkiä. I hate these black men. Joo, oota hetki vielä. No mä kat sinne tippuu vieläkin porukkaan. Oh, shut up. Itse asiassa muuta, voidaan tehdä tästä manuaalinenkin. Anteeksi te tehdä tästä manuaalisen? No niin, Joel. I'm here to fix the problem that Hannes caused. Ei, just kausi. Eikö niin, jos oli eilis? Ai niin. Niin. Äijä jo unohti. En mä unohtanut, mä oon Seppo. No siis miksi sä Mä lennät? unohdin. En mä lennä. Mä oon Shit, Seppo. mä vihasin sulle. Ei ne oo vielä sen mulle. Mä oon Seppo. Ei musta tuntuu siltä, että sulla on joku identiteettikriisi menossa. No joo. Ei mulla oo identiteettikriisiä. Mä oon Seppo. I think he's psychotic. Shit. He really is. Ei kun vaan heittelemään. Palaa hei, ja- taas. Mitä? Jakallako? 3. Ei! Forgor. Oikeesti lopeta hyökkääminen. Aikin Forgor. Ei! Oh my god, regeneroi. You bullied me too long. Minecartiin. Ne hausuu, oliks nää Minecartissa? Joo. Joo. No mistä katos? Joo, se ei oo niin se. Oh shit. You wanna challenge me, bro? Äijä! Se tippu. Tiedätkö mitä? Se kuolee. Mä oon tällä Chromebookilla Gmailissa. Ja sanoin, että mulla on Gmailissa käytössä 9099 gigaa. Joohan, Mä voin- ähm, Rallata pilvetä jotain. Mitä? eihän ne tarvii nimilappuja, jos ne on Minecartissa. Kyllä tarvii. Tässä on mitenkään rakenteellinen nimi. Mä laitan mun talon koordinaatit sen nimeksi. Miksi et sä mene siihen Minecarttiin? Noni. Joel! Noni. Now for the fun part. Tää farmi toimii taas. Ainoa vaan, että täällä ei oo mattoja missään. Mitä ne matot edes teki? Esti niitä spawnaamista. Ja teleporttaamassa. Niin. Oikein käppää kesää käy nimilapu. Mutta eihän ne oo tärkeitä. No. Don't know. On ehkä vaikka maailman paras idea. Joo, Hannes, kaikki on korjattu. Niin päitsitään niinku itse farmi. Oh shit. Siis niinku toimii, mut niinku kaikki sen pitää. So shut up. Tää kirjahyllyt, matot on kadonnut. Ei asiat palaa täällä, Ei tässä aina. pitäis me mennä polttaa jotain. Ei tää pala mitään, sä vaan Oh shit, hei Hannes, Sulla mä ei tipuin ole- voidi ihan vaihteeksi nyt. Hannes, mä tipuin voidiin.
Teleporttaa se taas munnuun. sille ihan vaihteeksi. Ihan vaihteeksi. Teleporttaa se munnuun. Mä oon veden päällä. Oota. Epesi, puli, 335. Aatos, laita vettä suolle. Joo, Pysy mä oon siinä. jo, mä sanoin jo. Joo. Ootapa. Joena Joel. Onnistuko? Hey you, Ei, mä you kuolin. finally wake up. Mitä? Hyvä, kaikki You kunnossa. finally awake. Ottelu! Häh? Tää mini-zombialla kyltti. Mitä sä oot mennyt Hampurilainen. tekemään? Se vaan tuli jo pöllisen. Hamburger. No nää kyltit tässä ovessa on Joo. kyllä rumat, että niinku... Kiitti, mini-zombi. Joo. Oh shit. Joo, no Jimin oli rumat ne kyltit, jotka oli siinä ovessa sun tiedoksi vaan. Nimi, katoppa mua päin. Aina kun mä menen kattoo Discordia taas. Aina kun mä menen kattoo tätä liveä, niin tää vittu disconnectaa. Oh shit, Joel tuli puhelu. Oh. Älä huoli, sä et räjähä ilman instantisti, kun sä joinaat servulle. Johannes, meillä on uutisia sulle. Mitä? Meillä on uutisia sulle, me taidettiin ehkä niinku Okei. räpätä mennessä lokkassa. Ei se haittaa onneksi. Joel, Joo. muistaaksä kun me sanottiin jotain puupit-räppäämisestä Aten talo, ei kai Hannes on vieläkään kuullut sitä. Joo, ei Hannes oo kuullut sitä. Mutta mehän otettiin ne pois ne dynamiitit sieltä, koska se oli niin paha mieli ja sellaiset. Joo, pojat, älkää huoliko, en mä oo kuullut siitä. No hyvä. Niin, Hyvä, mut- että et oo kuullut Hannes- siitä, että me ollaan boobit räpätty Hanneksen Atentalla silleen, että siellä on kaksi stackia, give or take, dynamiittia se siis on. Joo, mut me siirrettiin ne. Niin, mä laitettiin ne toiseen taloon. Laitettiin Mä ne. en kyllä millään tiedä mikä se talo on. Miksi sä et mene sinne? Hannes, mä en kyllä millään tiedä mitä toista taloa me ollaan kiusattu. Eli Mäkin unohdin, toivottavasti vaan mennä väärään taloon. Jees, mä rakastan ilmaisia liishejä ja Joel, sä myi netherit ingotta ja yksi emeraldi. Mitä? Sä myi netherit ingotta ja Mä yksi en ymmärrä, miksi tää ei toimi. Ei mennä, kam. Koska en... Ai, ollaan Sä oot kehitysvammainen. Tää trickshot, Joel, trickshot. Puhuit sä? No en mä tippunut, mä vaan Laskeuduit. menin alas. Älä! Lopeta! Oikeesti. Lopetaan waterbuketti kun lutsaaminen. Hei, voitko vetää kolmista sitä mun ja Jimi hasulla leikkiä? Mutta peli lagaa. Lagaa ja vitusti, Hannes, mitä sä teit? No saadaan tällä hetkellä yhtä juttua. Mä oon päässyt tähän mitään. Joo, lopeta. Okei, hei, leikitään nyt sitä leikkiä. Vois kyllä. Okei, aatas sä menet tonne vuoren päälle. Ei mä en tuu leikkeen. Aatas! Sun kamat on tallella. Joo, ja jos ei ois, niin mä olisin tullut sut taloon ja vittu persen raskannut sut sinne. Oho. Niin, no se ois ollut sun syytä, koska sä löit mua eka. Ja jos vittu Jimi menee sinne koskemaan mun tavaroita, niin mä syötän sul paskaa väkisin. Jimi! Jimi, multa puuttuu kirjasti kaikki mun tavarat. Missä ne on? Sä varastit mun kaikki kamat.
Mä tiedän, mä näen. Mä näen, Se oli että Jimi. sulla on kirjasti kaikki mun armorit päällä. Mun nököriitellä tehty. Missä? Niin, se oli Jimi. Se oli Ei Jimi. ole mitään väliä. Nee. Nee, nyt oli vitsi. Se ei ollut vitsi. Kuvaan tätä ihan BT. Joo, mä tiedän, se oli vitsi. Ota. Se ei toimi. Ei Jimi, et uskalla kävellä tähän Aten nykyiseen taloon. Jos nää pressureplaytit on väärällä puolella. Niin onkin. ei se muutenkaan sytytä sitä yhtä teitä. Se on se oven alla tasan tarkka. Siihen ei No pysty joo. laittamaan. No mä vähän siirrän näitä. Ei Jemiä uskalla kävellä Aten nykyisen talon. Et mene, mä tapaan sut. Strictly resisted area. Ei sun piti olla siinä. Niin Hansu nyt Hannes, mikä se texture pack on? Se julkaissut sitä vielä. Mä pidän sen kumminkin ns. Salasena, niin Bro. kyllä mä laitan sen teille sitten, mut Mä haluun sen. Hansu Se kerro käästi totuus. oli niin hot. Hansu kerro totuus, kun sä afkasit siellä... Mitä täällä tos tapahtuu? Kun sä mitä? afkasit ruokavalmilla Hannes, niin afkasitko oikeesti? afkasin oikeesti ruokavalmilla. No, mitä tässä lukee? Entä jos en meekään? Sitten viet meiltä suomalaiset kaikki rahat, koska Kela. Valmis me töihin. Onneksi tukea saa Kelalta, mä vaan soitan tätä pianoa. Tää menee, kun joku rakastaa talon valmis, tässä on niinku tullut keskustelu, tässä lukee valmis me töihin. Sitten tässä lukee, entä jos en meekään, sitten tässä lukee, sitten mä vielä Niin, onko toi Sitten lupa? viet Onko toi meiltä lupa? suomalaisilta kaikki rahat, koska Kela. Onneksi tukea saa Kelalta ja mä vaan soitan tätä. Ei, miltä tuntuu nyt ite palaa? Tosi pahalta. Nimenomaan tämäkin. Älä vaan lyö mua lisää. Shit, kuolen just. Just sen takia. Missä saataan tossa? Ei vois boopit räppää tuo boobin. Lukantana. Ja se sä osaa hiljaa, mä menen pitää R-Carmenelosta sun profiilikuvasta. Pixel arttina. No, mitä vittua, missä sä oot? Missä sun kamat on? Voi pitkä. Menen tähän kusista. Tuu varastaan. Beississä. Hei, Aatos, Sanotaan tuu Blaze. Jimille ja soita se, paina tota nappia tos. Joo, okei. Jimi, tää on ihan superhyvä. Oikein paina tätä nappia. Joo, okei. Oh my god, otetaan nyt oikein! miksi sanoit, Aatos että kireesti ihmisiä- räjäytti sun talon just äsken. Mutta kun Joel, sä laitoit sen TNT:n. Mut sä Ja sä et painoit kertonut sitä, mulle. vaikka mä sanoin, että älä. Oh my god, Eelis on täällä. Mut sä sanoit. Missä Eelis? Missä oot? Tehnyt Jos se- teille mitään, en mä tehnyt teille mitään. Missä sä oot? Elis, syy miksi nää tekee tän on se, että sä oot aivan täysin jonne. Ai mä näen visittää Eelis tuolla vankilassa. Näin vaan Missä vittuille on, sille. missä on? Se on 18.282. Ei kun mä tiedän missä vankila on, mutta mä varmistin vaan, että on Seelis vankilassa. Eelis, oot sä vankilassa?
Ei se ei oo vankilassa. What? No. Me tarkistaa, onko se siellä. Mä en uskalla olla se, mä katsoo, että onko se siellä oikeesti. Se ei legit ole siellä, mä tiedän. Älä ei sitä hauskaa. Onko se täällä? Kyllä se ei oo missään täällä, mulla on ESP. Hannes Miseelis. Hannes Miseelis. Hannes Miseelis. Mitä? Miseelis on. En tiedä. Pois. Pitäisikö mä restauroida tää Pertin talo vai mikä tää oli, Karrin talo? Voisin nimittäin läpällä. Siitä vaan se voisi tulla niinku äänes jollekulle niinku. Jolle kulli. Juu, ei. Juna ei. Se tyhmän näköinen rinkula siinä, niin pallo Tenet ihan hieno. ikkuna oli ihan kauhean ruma. Sun talo on ihan piturma. Mä otan itse asiassa dynamiittia räjätä. No joo, hyvä tunnun sanoa. Miks tässä on hopperi? Aiko miksi siellä on puuta? No koska Hannes Mitä on tässä tyhmä. lukee? Join James Funny Jokult Sign. Minun dynamiittat paljon. 1,7. Ai mitäs me tehdään tälle isolle Eeliksen talolle? Sillä isolle kraatterilla. Ei kun se on iso Eeliksen talo. Eelis, tiedätkö miltä sun talo näyttää nykyään? Ei saatana, mun peli crashas. Taas. Mä poistun tästä, niin tää crashaa. Mä käyn äkkiä hakemassa ruokavarmilta ruokaa. Niin Hannes, sehän ei vaikuta yhtään kuinka hyvä se on se farmi, jos siinä ei ole mattoja. Niin, mutta anyways. Mutta nyt mä restarttaan servu. Ei vielä, please. Please. Mutta mä laitan tästä portaalisäkkiä, okei, no niin, nyt sä voit. Joo, miksi server closer? Koska joo. Koska mä nopea tähän koneeseen tuli päivitys, niin mä ajattelin, että mä vaan päivitän uusimaan. Ja tälleen. Tässä menee hetki. Views. Get them views. Let's go. Oh. Hansu, et sä vitsis teleporttaa Eelistä meihin? No, mä vähän kiusattaa sitä juonia. Hannes, miksi serveri kiinni? Niin Hansu, sä et ikään sanonut, miksi sä edes tarvitset sen.
Nyt suosta tulla. Mikä kestää? Hannes, mikä kestää? Hanses. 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 Joo. Mene please muualle. Ön. Hanses. Hanses. Mennä sä I do not look like a Minecraft dirt block. Milloin se server restarttaa? Hannes nyt heti paikalla. Mitä hittoa sä? Ei pysty. It takes us still a little bit of time. Pakka, punssinat. 1, 2. I put my 2, 3, 4. Buckle some more. 5, 6. Okay. Hey. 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 Kuka? Kuka siellä on? Okei. Hetki. No, pojat, mä tuun ihan kohta. Ei tuu vielä päälle se. Mä tuun. Ruutas. Se ei oo vieläkään. Söin salakarkkia, vaikka ei ollut karkkipäivä. No se hullun gangstakuvia, vallainen 10 minuuttia ennen kuin mä menoin jäänyt.
Voi nyt Mä oon pahoillani pojat, että oikeesti. Et oo. Mistä arvasit? Sun ilmeestä. Joo, niin mä nyt tällä, kun tuli vähän... Ei vittu. Who told you? Niin kumminkin. Tosta. Elämä on. Mä veikkaan, että ei kannattaisi ehkä puoleksi tunniksi mennä pelaa jotain muuta. Miksi? Mä säädän se Geyser pluginin nyt jo tälleen. Mä en saa sitä tarvitse. Kun mä keksin tavan, miten me saadaan liimuski tänne. No miten? Silleen, että mä vietän serverkoneen niille ja se yhdistää LANin kautta. Ei. Joo. Oh my god. Huoli, kyllä se tulee onnistumaan, ehkä. Joo, mut vaikka vittu starttaa servu. Laitoin starttaamaan kyllä. Ihan sekä sitten. Linuxin vanhemmat maksaa siitä sähkölasku. Niin. Tiedät mitä Big Brain Movie? Vitsi mä oon Big Brain. Kanssa nettilasku, se on kyllä aika pieni, mutta kumminkin. No niin, nyt pitäis, ei kun, joo. Peru auki. Juokaa mitä Minion meemää mä lähetin tonne. Otos. Ei. Don't you dare. Joel. Joel.
Exercise, I thought you said extra fries. Can I parakis? I promise I will give it back. Ja mä laitan ton mun ihastukselle, toi on niin hyvä. I had the Servo, right to servo remain päällä. silent, but you didn't have the ability. Mm. Tulkaa kattoo mun Fire MTV Gripe. Okei, Jimi. Voit sä laittaa sille toi linkki toimii. Sille, että sit tulee se video. No mä ajattelin, se on vaan sulla se ongelma. Tuleeko teille se video? Ei, vaan jos mä lähetän sen niin... What? Se ei Nimenomaan, mä toimi. mietin samaa. Mä lähetin sen sulle kerran. Ja se silloin sä laitoit sen. Ei, nyt Ei se se ei toimi, ei se toimi. Hannes, Ihan tää tyhjä. linkki ei toimi. Mä kanssa monta aina. Luuletko, että mä voin sille jotain? Ihan sama, Joelin takia me restarttaa servun aika skillissue. Okei, mä poistan nyt nää kaikki. On paras poistaa ne. Joo, tämä... Tää on vähän säätö. Mä Ää. suosittelen mennä oikeesti vartiksi pelaa tai muuta. Tai varteks tekee läksy, olisiko se? Se olisi hyvä. No niin, ja tos Ei läksyjen kai teko se aika niin. matikan läksyistä aloitetaan. Ai niin, ei tullutkaan. Tuli matikasta. Ei. Tuli. Se ei oo tärkeetä. Joo. Matikka ei tullu. Enkku ei tullu. Äikkä ei tullu. Pisti Jes, matikasta ei tuli, tullu. mä okei, mä mökki. Niin, mut mä Nyt tein. menee serverin huoltokatkolle, kuulkaa. Läski. Oukeli doukeli, mä pysäytän tän tallennuksen.